Minä olen Mika Vakkilainen, toimin tuotanto- ja kiinteistöjohtajana täällä messukeskuksessa. Ihan tittelin mukaisesti vastaan tapahtumien rakentamista sekä sitten myös kiinteistöstä. No, meillähän on pohjoisessa iso 3000 auton parkkihalli ja sitten on näitä ulkoalueita. Ja meillä oli paljon ongelmia näiden puomillisten ratkaisujen kanssa. Paljon ruuhkia sisääntulossa, ulosajossa. Kun me päästiin tutustumaan ensin muualla tähän puomittomaan ratkaisuun, niin se niin kuin vakuutti meidät. Meidän volyymit vaihtelee hurjasti. Kun meillä on iso tapahtuma, niin meillä sitten saattaa kävijämäärät olla yhdessä messussa niin 90 000 kävijää, josta sitten kumminkin osa tulee autolla. Ja se sujuvuus on sitten se niin kuin iso juttu, mikä pitää, että asiakastyytyväisyys pysyisi hyvänä. Ja siihen me ollaan nyt päästy tällä puomittomalla ratkaisulla, eli sisäänajo ja ulosajo on sujuvaa. Nythän Europark operoi näitä pysäköintialueita. Me saadaan tosi hyvä raportti kuukausittain parkkituotoista. Sitten meillä on tosi nopeata se reagointi, eli meillä on hyvät yhdyshenkilöt. Aina vastataan puhelimeen ja pystytään ratkomaan mahdolliset haasteet niin välittömästi. Ja sitten meillä on myös tämmöisiä erityistarpeita välillä. On erityisasiakkaita, joilla on omia toiveitaan ja on välillä tehty VIP-parkkialueita ja muita, mutta kaikkiin me on löydetty sitten tosi hyvä ratkaisu. Europark on luotettava kumppani, heidän järjestelmänsä kehitetään koko ajan. He osaavat operoida pysäköintilaitoksia, heillä on kokemusta ja heidän järjestelmänsä toimii.